Tässä me oltiin nyt matkaparkissa. Tää oli siis ihan maksuton, ei tässä mitään muuta palvelua. Tässä ei kyllä ole muuta kuin yöpäissä maksutta. Tässä oli aika, tää oli ihan täys siis. Täältä on nyt jo, kello on mitä 7:30. Niin on ihmisiä. Tästä lähtien tää oli ihan täys. Täys kyllä autoa. Mut ihan rauhallinen yö kyllä. Aamulla rupes ehkä vähän toi liikenteen ääni tässä kuuluu, mutta... Morning! Morning. Morning. Aamutoimien ja aamupalan jälkeen meidän matka jatkuu kohti Sveitsiä. Saksan ja Sveitsin raja ylitettiin Waldshut-nimisen paikkakunnan kohdalta, jonne matkaa kertyi Nürburgrista noin 400 kilometriä. Saavuttiin Sveitsiin, niin me ruvettiin heti odottelemaan niitä hienoja vuorimaisemia, mutta ei niitä vaan ruvennut näkymään. Mennään Reinjoen yli. Hienon näköiset maisemat. Ruuhkaakin näyttää olevan.
rupeaa olemaan maisema kohdillaan. Kyllä vaan. Vaikka me osattiin odottaa Sveitsissä hienoja maisemia, niin silti noi vuorimaisemat yllätti meidät todenteolle. Ihastuttiin näihin jylhiin ja henkeä salpaaviin maisemiin. Wow. Ihan tuommoista turkoosin väristä toi vesi. Näyttää just semmoista, että se on yhtä kylmää kuin mitä se on niin mä luulen kans. Toi ei varmaan ihan lämmin tuo toi vesi. No, tää on varmaan jonkun kokoinen, kun tässä on ihan purjeveneitä. Park for Nightista löydettiin tämmöinen puskaparkki Kersala-nimisen kylän läheltä. Tämä on tämmöinen pieni parkkipaikka, muutama auto tähän mahtuu, mutta paikkahan on aivan loistava. Tämä on suoraan tässä järven rannassa ja maisemat ihan mielettömät. Mahtavat maisemat. Vähän tässä lähdettiin käymään kävelyllä, vaikka tänne keli ei tänään nyt ole ihan tämä paras mahdollinen. Et pikkusen tässä tihuttaa vettä, mutta ei nyt mikään kauhean kylmä ole kyllä. Mutta aika huikeet on kyllä nämä maisemat täällä. Tuolla nyt on pilveä vähän tuolla vuorilla, ettei ihan nyt näe kuinka hienot noin nuo maisemat. Mutta tää oli tämmönen pikku kylä, mikä tää oli joku Kernau. Vai Kersau. Joku semmonen. Kersau. No joo. Aika rauhallinen tuntuu olevan tämmönen sadepäivänä, mutta
veikkaisin, että kun tässä aurinko paistaa, niin tää voi olla aikamoinen hulina kyllä. Ja olihan nämä maisemat niin mahtavat, että oli pakko käydä pulahtamassa. Seuraavassa jaksossa matkamme jatkuu kohti Italiaa. Kiitos kun katsoit. Moikka! Moikka!